tänään olisi taas tätä peliasusettiä käyn läpi muutaman asun verran. Rästiä sinne jää aina, mutta tänään on vuorossa tällainen Swans. Joo, Swans kyllä, joutsenet, salonpalloilijat. Nyt näkyy myös, että puut on kaadettu tuolta, niin tänne tuli valoa niin paljon, että nyt kannattaa kaikki asut käydä vielä kertaalleen uudelleen lävitse tässä alkukesän aikana. Viime kesänähän täällä oli pimeää kuin kellarissa. Niin, salonpalloilija tällainen on eksynyt tänne. Se on ykkösasu ja näyttäisi olevan edelleen tämä sama. Vaikka suja on itse vaihdeltu, mutta eihän se tyyppi mihinkään. Ja perusasetelma mihinkään muutu. Tuolla taustalla on Veikkausliigan pallokin. Tuonne täytyy pannaanpa se tuonne kuvaan. Voidaan jossain vaiheessa ottaa näkyviin lähemmäksikin. No ei nyt Veikkausliigaa, kun tämä ei ole liigatason seura. Tämän näköistä. Otetaan nyt lähikuvana vielä näitä tunnareita. Tuollaista. Ja tässä tämä salpa. Salonpallo.